Hyvää iltaa, kirjallisuusväki ja festivaaliyleisö. Seuraavaksi esitellään kirjaa, joka julkaistiin tuossa vapun alla, eli vastikään. Kyseessä on uusi kirja. Minä olen sen kustantaja ja kirjan painaja Antti Nylén ja tämän Bokeh-julkaisuprojektin tuotantoa. Tässä vieressäni istuvat kirjan tekijät, runoilija Toni Lahtinen ja kuvataiteilija Lotta Nevanperä. Tämä kirja on nimeltään Puut ovat täynnä lapsia. Neljä sanaa, joiden sisällys ja merkitys sieltä kirjasta pikkuhiljaa valkenee, kun siihen tarttuu. Mutta kun viimeksi juteltiin tästä kirjasta, niin mä aloitin semmoisella läpällä, että tässä me kirjan tekijät ollaan, mutta ei aivan kaikki. Yksi puuttuu joukosta kirjan keskeisistä tekijöistä. Kerro Toni tarkemmin, mistä on kysymys ja mitä tarkoitan, kun näin sanon. No, hän, joka puuttuu, on äitini. Ja tämä tarkoittaa sitä, että tämä kirja on koostettu mun äitini puheesta. Tai muokattu, sommiteltu, tyylitelty, mutta kaikki säkeet, kaikki ajatukset ja ilmaisut sinänsä on Alzheimerin tautiin sairastuneen äitini puheeseen pohjautuvia. Ja hän on se, joka ei ole tällä sohvalla tänään, vaikka vielä maan päällä käveleekin. Kyllä, ja tämä on nimenomaan runoteos, mutta siinä on myös kuvitus. Mutta pyrittiin siihen, että kuvitus ja teksti ei tässä teoksessa ole sellaisia, niin kuin, kumpikaan ei ole toiselle alisteinen, vaan tämä on hyvin johdonmukaisesti kuva, teksti, teos, te olette yhdessä ikään kuin työparina koostaneet tämän kirjan sisällyksen ja muotoilleet sen dramaturgian sinne. Lotta, sä teit nämä kuvitukset vähän samantapaiseen tyyliin kuin Toni nuo tekstit, eli siinä on semmoinen dokumentaarinen aines, jota olet manipuloinut ja sommitellut ja muokannut. Kerro kuvituksista, joita tämä runoteos sisältää. Joo, eli nämä kuvat on myös koottu ja otettu tuolta tämän muistisairaan lähimetsästä ja kotialbumin kuvista koottu ja vähän niin kuin kerroksittain sommiteltu sillä tavalla, että siitä on vaikea ehkä hahmottaa, että mikä vuoden aika, mikä ajanjakso, kuka siinä kuvassa on. Et samankaltaisesti niinku katsojalle jää hämärään, että mistä siinä kuvassa ehkä lopulta on kyse. Eli koko tämä teos pyrkii antamaan jonkinlaista visuaalista ja kirjallista ilmaisua hahmoa sellaisen ihmisen todellisuudelle, jonka ote ikään kuin todellisuudesta, yhteisestä todellisuudesta alkaa irrota ja haurastua. Ja Toni, sä oot myös kirjallisuuden tutkija ja tunnet suomenkielistä muinaisrunoutta, niin nämä teemat ja kuvat, tapahtumat ja aiheet, joita tämä teos sisältää, niin ilmeisesti on tuttuja myös vanhasta runoudesta, jossa ihminen kohtaa luonnon ja erityisesti metsän. Joo, tämän teoksen idea oli nimenomaan, tai se perusidea yhä tiivistyy siihen, että se on kuvattu täysin sen muistisairaan näkökulmasta. Kun me ruvettiin kokoon tätä teosta, niin mä ensin ajattelin, että kirjoitanko mä itseni jotenkin siihen rinnalle, koska kaikki tämä aines, mitä siinä on, niin on kerätty nimenomaan yhteisiltä kävelyiltä äitini kanssa metsässä. Se oli hänelle sellainen paikka, jossa hän viihtyi niin kauan kuin hän kotona pystyi olemaan. Ja sitten kun mä huomasin niillä kävelyillä, että hän tietyssä sairauden vaiheessa näkee jonkin toisen maailman sen meidän jaetun arkitodellisuuden rinnalla. Ja mä rupesin kirjoittaa niitä muistiin ja mä mietin, että mitä mä teen näistä. Mutta sitten kun mä katsin niitä muistiinpanoja, niin musta tuntui niin kuin tyhmältä tuoda itseäni siihen rinnalle. Tietysti mä olen siinä niin kuin kuulijana ja kanssakävelijänä niin edespäin, mutta sitten me ajateltiin, että tehdään se teos niin, että muut ei pääse selittämään tai oikomaan sitä sairastuneen kokemusta. Ja se, mikä siinä mua tietysti niin kuin runouden tutkijana
kiinnosti, oli se, että kun muistisairas ihminen rupeaa ilmaiseen itseään, niin siinä, ensinnäkin siinä korostuu tietynlaiset kiertoilmaisut. Kun hän ei löydä oikeita sanoja, hän sanoo jotain asiaan liittyvää, mutta se ei aina onnistu se suora kommunikaatio, jolloin se joudut vähän niin kuin tulkitsemaan ja miettimään, että mitä hän mahtoi tarkoittaa. Toinen oli se, että sitten kun tietyssä sairauden vaiheessa ihminen rupeaa hallusinoimaan ja näkemään sellaista, mitä me ei ainakaan nähdä, niin mun mieleeni muistui nimenomaan tämä muinaisrunoudesta ja kansanrunoudesta tutut tarinat metsänpeitosta, jossa ihminen joutuu keskellä metsää outoon tilaan ja hurmaantuu ja etääntyy siitä omasta yhteisöstä ja muista ihmisistä. Ja äiti näki paljon erilaisia ihmisiä, joita mä en nähnyt, kuolleita. Puut oli täynnä lapsia, kiipeileviä pikkulapsia, siitä toi nimi tulee. Ja myös niin kuin hän rupesi kommunikoimaan eläinten kanssa. Et hän saattoi kertoa, kuinka metsän eläimet kerääntyy tervehtimään häntä ja hän puhuu lintujen kanssa. Ja mä huomasin, että nämä tämmöiset tietynlaiset niin kuin hyvin niin kuin perimmäiset näyt tai kokemukset löytyy näistä vanhoista kansanrunouden tarinoista, missä myös metsä on usein nimenomaan naiselle lohdutuksen ja tota noin, niin kuin lohdutuksen tyysiä, jossa hän purkaa suruja. Ja sitä me yritettiin myös välittää nimenomaan niin Lotan kuviin, että tavallaan siinä limittyy se oikea lähimetsä, mutta sitten tietyssä mielessä myös ne niin kuin muistikuvat, määrittelemättömät, hämärtyneet ja osin niin kuin manipuloidut sit tietysti siinä kuvassa, että siihen tulee ikään kuin kaksi maailmaa, eri ajat sekoittuu ja eri niin kuin tämän ja tuon puoleinen olisi yhtä aikaa läsnä. Lotta, mä ymmärsin, että sä et ehtinyt tutustua Tonin äitiin silloin, kun hän oli terve. Eli sulle on annettu tällainen aineisto, tällainen tilanne, niin voi kuvitella, että sä oot joutunut juuri tällaiseen lyyrisen, epämääräisen, epätodellisen aineiston niin kuin tutkijaksi ja vastaanottajaksi tässä kirjaprosessissa, joutunut eläytymään sellaiseen aineistoon, joka ei ole itsestään selvää ja joka täytyy ikään kuin ottaa sellaisenaan vastaan. Kyllä. Niin oliko tämä sulle, minkälainen se oli niin kuin taiteellisena prosessina työskennellä tällä tyyppisen aineiston kanssa, joka liittyy tiettyyn ihmiseen, mutta sisältää universaaleja sävyjä ja elementtejä paljon. No siis olihan se tosi haastavaa sillä, että mulla ei oikeastaan ole tietoa siitä, minkälainen Tonin äiti on ollut aikaisemmin ennen tätä sairastumistaan. Ja sieltä tietysti on tihkunut tästä muistisairaudesta huolimatta semmoisia piirteitä siitä ihmisestä, niin kuin lempeys ja huumorintaju, mikä on tullut kaikesta siitä huolimatta sieltä läpi, johon mäkin olen yrittänyt myös tarttua sit siinä kuvituksessa, että sieltä tulisi tällaista tietoa myös lukijalle ja katsojalle. Mutta myös se on ollut haastavaa se, että kun olen käynyt siellä lähimetsässä ottamassa valokuvia ja sitä kotialbumia käynyt läpi, että ne Tonin äidin muistot tulee nyt mun kautta kuvallisesti. Että onko ne sitten enää hänen muistoja vai minun muistoja? Niin, se on just mielenkiintoista. Onko Toni sun äiti nähnyt tämän valmiin teoksen? Kyllä me se hänelle vietiin tuossa äitien päivänä. Lottahan on viimeinen ihminen oikeastaan, johon mun äitini on tutustunut. Et tuntui sopivalta, että kun ruvettiin tekemään tätä kirjaa, että hän tapaa ihmisen, jonka niin kuin maailmaa hän kuvaa. Mutta tietysti hän rupeaa olla jo niin toisissa maailmoissa, että ei siellä nyt niin kuin, ei siinä oikeastaan enää tutustuta kenenkään. Mutta me vietiin toi ja kyllä näytettiin siitä. Ja ihan silloin, kun ruvettiin työtä tekemään, niin mä äidilleni puhuin tästä. Ja hän oli kauhean innostunut, että hänestä tehdään kirja, mutta tietysti oli niin kuin selvää, että hän ei ihan täysin tajunnut, mitä se kirja käsittelee, mutta hän oli hirveän otettu. Ja näin, että mitä hän nyt tuosta kirjasta pitää, niin ei varmaan mitään, valitettavasti. Niin, eli se jotenkin tuntuu ymmärrettävämmältä, että tuo runosisällys ei ikään kuin menisi jakeluun,
mutta visuaalinen saattaa ehkä mennä, mutta sitä on vaikea niin kuin todentaa, että ymmärrätkö sinä nämä kuvat tai jotain vastaavaa, koska terveenkin ihmisen on ikään kuin vaikea vastaanottaa kuvia millään intellektuaalisella tai tämmöisellä ymmärtävällä tasolla. Kyllä joo, ja hänen niin kuin kielellinen jäsennyksensä on nyt sillä tasolla, että se kommunikaatio on aika vaikeaa, vaikka kommunikaatiota on. Ja se, että mitä hän näkee, niin se on, se me ollaan ymmärretty, hän näkee paljon enemmän kuin me yhä. Että se havainto on todella erilainen kuin meillä. Ja tuohan siis johtaa aika hämmentäviin mielikuviin siitä, mitä todellisuus edes on, että onko se vaan niin kuin meidän niin kuin tietynlaisten aivojen luoma illuusio tai systeemi, joka on pelkästään niin kuin neurologisten piirteiden varassa. Entä jos koko väestö muuttuu muistisairaaksi, niin todellisuus muuttuu pysyvästi. Ja silloin se jaettu todellisuus on sekavampi ja toisenlainen. Nämä on tällaisia ikään kuin äkkisyviä mieleen johtumia, joita tämän kirjan äärellä voi tulla. Kyllä, ja se oli aavemaista silloin, kun se äidin metsä rupesi täyttyyn kaikesta muusta, mitä itse havaitsi. Et siinä tulee sellainen, vaikka sä tietysti tiedät, että toinen on sairastunut ja pystyt antamaan hyvin rationaalisen selityksen niin kuin hänen näylleen ja puheilleen, mutta kyllä siinä monta kertaa tuli sellainen hyvin toismaailmallinen olo, että onko täällä niin kuin niin, entä jos minä, niin entä joku vika muu on sinussa, että et niin, vain näe. Niin. Joo, et ehkä näe onkin yksi sae tästä kirjasta itse asiassa. Alzheimerin tauti on sillä tavalla voimakkaasti stigmatisoiva, tai se on vahva sana jo itsessään, niin kuin toteat itse asiassa tässä jälkisanassa. Tässä on siis selittävä jälkilause tässä kirjassa, muuten taisi melko mieletön operaatio. Siinä sanotaan, mistä on kysymys, mutta meidän aika on ehkä enenevästikin niin kuin täynnä kaikenlaista muistisairauteen liittyvää huolta ja pelkoa ja puhetta ja tämän tyyppistä keskustelua. Pyrittäkö te tällä teoksella jollain tavalla osallistumaan sellaiseen julkiseen mielikuvaan muistisairaudesta tai Alzheimerista, jotka nyt varmaan tulee lisääntymään, kun ihmisten kuormitus ja elinikä kasvaa ja niin edelleen. Eli mä oon ymmärtänyt, että tässä on pyritty ottamaan se niin kuin rauhallisesti, se muistisairaan kokemus sellaisenaan, hyväksymään se ikään kuin meidän yhteiskunnan ja ihmisyyden osaksi. Siis kyllä näin. Sehän on sillä tavalla sosiaalisesti vaikea tauti, että kun erilaiset käytöshäiriöt alkaa, niin monet ihmiset kokee ne hirveän kiusalliseksi sosiaalisesti. Varsinkin siinä alkuvaiheessa, jolloin niin kun se sairastunut pystyy vaikka lähteen omaisten mukaan vaikka tämmöiseen tilanteeseen, niin saattaa yhtäkkiä käyttäytyä täysin arvaamattomalla tavalla tai sanoa jotakin todella sopimatonta tai outoa. Monet ihmiset pelästyy sitä. Ja toinen juttu on se, että kun ne alkaa ne kielelliset niin kuin ongelmat siihen oman itsen ilmaisuun, on paljon ihmisiä, jotka ajattelee, että toi puhuu niin kuin ihan pimeitä tai sekavia koko, että se ei ole niin kuin täällä. Mutta itse asiassa aika pitkään ainakin ne sairastunut ymmärtää ja tajua, missä mennään ja mitä hän yrittää sanoa, mutta kun ne sanat ei oikein. Ja mä myös niin kuin siinä, kun me käveltiin siellä, niin mä en halunnut niin kuin koostaa sellaista tekstikollaasia, joka keskittyy siihen, että kuinka sekavia joku puhuu, vaan sieltä löytyy niin kuin selkeä logiikka. Tietyt asiat, tietyt kohdat, tietyt maisemat herätti tietynlaisia reaktioita. Ja se on selkeä säännönmukaisuus. Ja ne liittyy usein niihin tunnetiloihin myös, mitä äiti niin kuin kävi läpi. Se on oma lähestyvä kuolema ja sitten tietynlaiset yksinäisyyden tunnot ja niin kuin pettymys siihen, kuinka ihmiset katoaa sairastuneen ihmisen ympäriltä. Ja sitä me niin kuin haluttiin ainakin tällä sanoa, että niin kuin se semmoinen läsnäolo ja niin kuin niiden hetkien jakaminen vielä siinäkin vaiheessa, kun se kommunikaatio ja vuorovaikutus rupeaa olemaan haastavaa, niin se on aika tärkeää. Niin, kärsivällisyys. Ja sitten se, että annettaisiin näille
muistisairaan läheisille myös jonkunnäköinen ehkä pieni pilkahdus tai kokemus myös siitä, että mitä se muistisairas itse voi kokea tai minkälainen se muistisairaan maailma on. Ja se, että se voi olla, että se ei ole pelkästään niin kuin mitään pimeää tai synkkää, vaan että se olisi myös kaunista ja lohdullista, mitä sieltä löytyy. Joo, se on totta. Siis me ei haluttu tehdä siitä liian synkkää, koska meillä oli hienoja hetkiä siellä. Siis tietysti siinä on niin kuin se pohjavire on hieman lohduton, koska parannustahan sille sairaudelle ei ole. Meillä oli upeita hetkiä ja siis se nimenomaan niin kuin yhdessä jaettuja tuokioita siellä. Nähtiin me samoja asioita tai ei, niin siinä on paljon niin kuin semmoista rakkautta ja läheisyyttä. Intiimiyttä, mitä me yritettiin tavoitella siihen ja jotenkin näyttää se läsnäolon merkitys. Tätähän voisi pitää, tämä on siis runo ja kuvateos, mutta tätähän voisi pitää niin kuin jonkinlaisena taiteellisen tutkimuksen työnä myöskin, että pyritään pääsemään sisälle muistisairaan kokemukseen sellaisena kuin se on. Mutta sitten yksi aspekti, mikä tässä kirjassa on, niin on tämä kirjamuotoilu ja tämä julkaisu. Taiteellinen puoli tässä, että tämä on käsin valmistettu 200 kappaleen editio, ja kun se on myyty loppuun, niin enempää ei tule. Tämä on numeroitu 200 kappaleen editio, eli painos, niin kuin sanotaan näin. Mutta tämä oli mulle ilahduttavaa, koska tämä on mulle tuttu työskentelytapa, mutta teille on ollut olennaista aikaisemmissa yhteistöissänne niin tehdä tällaista monitaiteista kirjan muotoa laajentavaa ja haastavaa työtä. Sulla on, Toni, ollut tämä Pelle Romantika tai Romantikue-projekti eri salanimillä tai pseudonyymeillä tehtyä runoutta ja runousteoksia, niin on laajentunut musiikin ja kuvataiteen niin kuin suuntiin. Ja tämähän oli teidän oma idea, että se kirja täytyy olla erityinen. Joo, sähän tulit kuin taivaan lahjana, etkö noin sattumalta tiemme kohtasivat niin oikeassa vaiheessa, koska me oltiin pohdittu, että miten me saattaisiin tehtyä sellainen kirja, joka taitoltaan ei noudata ihan normaali taito. Meillä oli aika villejä ideoita aluksi, mutta voi ehkä kohta kertoa niistä, mitä me kaikkea niin pohdittiin, että se lukutapa olisi hieman erilainen kuin normaali, johtuen just niin kuin, että se olisi myös niin kuin osin, se kirja semmoinen, sitä ei pysty lukemaan, mutta ne ideat olisivat niin villejä, että ei niistä oikein, se olisi niin kuin kirjallis käyttöesineenä vähän kärsinyt. Niin, se on aina kompromissi, semmoinen, että mikä on järkevää toteuttaa. Just näin. Mutta niitä ei oltaisi tehty kyllä 200 kappaletta, että ne olisi ollut sitten yksi tai kaksi. Mutta me käytiin katsoa taiteilijakirjanäyttelyitä ja yhdessä niistä Lotta näki semmoisen kirjan, missä oli tätä kultapaperia käytetty. Ja mä sanoin, että no way, että niin kuin mikään kustantaja ei paina siinä niin kuin perusrunokirjan väliin kultapaperia. Ja se oli meistä hieno idea, koska siinä metsänpeitossakin on niin tavallaan se harso, joka leviää tämän ja tuon puoleisen välille. Että ihminen kulkee semmoisen sameuden niin kuin molempia puolia. Mutta sitten kun kohtasimme, niin tässä oli sitten, kun siinä oli tiimi, joka pystyi toteuttamaan sen idean, mikä oli siis tietysti meille ihan mahtava juttu. Ja siis lopputuloksenhan me ollaan enemmän kuin tyytyväisiä, mutta niitä oli kaikenlaisia ideoita. Mä en tiedä, haluatko valottaa, mitä kaikkea siinä pyydetään? Kyllä siinä tuli jo sulta se, että se olisi ehkä enempi veistos kuin kirja. Paperiveistos, jota voisi esimerkiksi kiertää tai lukea niin kuin eri kohdista ja lähteä eri kohdista niin kuin liikkeelle ja katsoa kuvat ja tekstit eri järjestyksessä. Ja se lukutapa olisi joka kerta, kun sä astut sen niin kuin veistoksen ääreen, niin eri. Joo, ja sitten mä just mietin, koska siis ne taidot, joita se sairaus syö, niin siis on esimerkiksi toi laskutaito katoaa, lukutaito katoaa. Ja me ajateltiin, että se lukutaito katoaa, että se kirjakin muuttuu käsittämättömäksi, mutta sehän ei sitten palvele ostavaa yleisöä hirveästi enää. Sitten lähtee puhe lopuksi. Joo, kyllä kirjallisuuden täytyy olla kommunikaatiota siitä aineellisesta muodosta alkaen, että se täytyy olla semmoinen objekti, jonka
ihminen käsittää kirjaksi. Mutta aika pitkälle sitä pystyy noin venyttämään sitä kirjan muotoa. Ja ei sitä tiedä, vaikka tulee nyt tämmöinen veistos vielä tehtyäkin siitä, että... Niin, totesiko me jo sitä, että teillä on ollut yhteinen projekti tuon konerunoja teoksen äärellä, joka laajeni moniin eri muotoihin ja taiteenlajeihin. Ja yksittäisiä lisäjulkaisuita saattaa tulla vieläkin, tästä on tarkoitus jatkaa. Ainakin näyttelyä ollaan kovasti suunnittelemassa ja ehkä säkin joudut siihen hulluuteen mukaan. Konerunoistahan me tehtiin äänilevyjä, kirjaa ja postikortteja, digitaalisia, niin kuin visuaalista runoutta ja valotaidetta. Ja. Hyvä. Olikohan siinä sanottu nyt tarpeeksi Toni Lahtisen ja Lotta Nevanperän Puut ovat täynnä lapsia -kirjasta, joka on saatavana tuolta nurkasta mun pöydältä. Ja 200 kappaleen editiota on vielä jäljellä. Kiitoksia. Kiitos.